Suonenjoki railway station. Door opens automatically. Kulkusuunta ylös. Ovet sulkeutuvat. In 2016, Bivanni 6074. Ensimmäinen kerros. Ovet avautuvat. Floor or platform level. Kulkusuunta alas. Ovet sulkeutuvat. Sisääntulokerros. Suonenjoki. Ovet avautuvat. 8 persos, 650 kilograms. Kulkusuunta ylös. Ovet sulkeutuvat. Ensimmäinen kerros. Platform level. Ovet avautuvat. Inspectate parking inspector maintained by Otis, so now describe this. Kulkusuunta alas. Ovet sulkeutuvat. Sisääntulokerros. Tunnel. Ovet avautuvat. Kulkusuunta ylös. Ovet sulkeutuvat. That's it.